HPK:n päävalmentaja Matti Tiilikainen. Palataan vielä viime viikkoon torstaina SF-peli. Ja siinä hyvä peli, mutta tulos jäi vähän laihaksi. No joo, kyllä lähti asia niin, että otettiin niin kuin iso askel eteenpäin siitä, että minkälainen peli pelattiin. Tietysti sitten ne asiat, mitkä sitten sen pelin ratkaisee, niin ei ehkä sitten ihan loppuvaiheessa toimitu. Eli sitten se oma ylivoima ei sitten ollut tehokas, mutta muuten sitten niin kuin kaikki ne niin pitää olla tyytyväinen siihen suoritukseen, mikä saatiin tuossa kotiareenalla. Että totta kai sitten tulosta kohti halutaan mennä seuraavia pelejä kohti. Tänään Saipa Lappeenrannassa vastassa. Mitä asioita haluat tuosta pelistä parantaa tähän iltaan? No kyllä sellainen niin kuin vielä sitten mun mielestä niin kuin meidän ensimmäiset 40 metriä toimii niin kuin tosi hyvin. Että me päästiin hyvin omista, meillä oli selkeät syöttösuunnat, meillä oli paljon parempi kiekollinen peli niin kuin siinä mielessä. Ja kyllähän sitten niin kuin se suorahyökkäysten päättäminen on ehkä sellainen, että siihen pitää satsata huomattavasti enemmän. Se ei ollut niin kuin niin hyvää kuin haluttaisiin ja sitä ollaan niin kuin tuossa alkuviikosta painotettukin. Mutta sitten taas muistetaan, että siihen suorahyökkäämiseen ei päästä, jos ei ole sitä hyvää 40 metriä. Että tavallaan se kokonaisuus niin kuin siinä mielessä saada sitten kuntoon. Ja myös sitten tunnistaa niitä tilanteita, että päästäänkö ylittämään siniviiva kiekolla vai pitääkö se tulla syöttämällä vai pitääkö se mennä päädyn kautta. Että tällä tilanteiden kanssa sitten pitää olla niin kuin valppaana ja vähän paremmin hereillä niin kuin tänään. Olet vaihtanut Petri Kontiola ja Juuso Ikosen paikkaa kokoonpanossa tänään. Mitä tällä haetaan? No joo, tietysti tässä nyt haetaan ketjukoostumuksia ja halutaan nähdä vähän eri pelaajat eri pelaajien kanssa, että siinä on varmasti niin kuin sellainen pääsyy. Ja toisaalta sitten Innalla on aika mun mielestä pelannut kolme hyvää peliä ja on siinä mielessä kuuma pelaaja, niin halutaan nähdä Konna sitten siinä rinnalla. Ja sama sitten Juusolla on kuitenkin niin hyvä jalkanopeus, että mä uskon, että se sopii aika hyvin tuohon Nessun ja Mankin kanssa. Että katsotaan taas rauhassa, että mennään peli ensin ja tehdään sitten analyysit sen jälkeen. HPK U20-joukkueessa on tällä hetkellä toiminnan keskeytys jukureiden U20-koronavirustapausten takia. Tämä myös osuu HPK:n kokoonpanoon, kun Atso Lehtinen muun muassa jää pois puolustuksesta. No joo, kyllä, että nyt osuu siinä mielessä se, että pitää sitten kaikki varotoimenpiteet ottaa huomioon ja olla vastuullinen tässä asiassa. Ja tämä on mun mielestä viisas päätös niin kuin seuralta ja sitten niin kuin näiltä päättäjiltä, jotka tätä asiaa hoitaa, että hoidetaan tämä nyt fiksusti alta pois, niin me pystytään kyllä pelaamaan edelleen jääkiekkoa, vaikka siitä muutama pelaaja on pois ja sitten tulevaisuus on sitten siinä mielessä niin kuin parempi. Ja sitten taas Tynin Paavo tulee nyt meille Forssasta, meidän yhteistyöseurasta, tulee sitten ja saa sitä kautta niin kuin näyttöpaikan ja on siinä mielessä HPK:lle tuttu pelaaja, mikä on hyvä asia ja aloittanut hyvin Forssassa. Ja sitten tämä Forssa-yhteistyö on kuitenkin meille tosi tärkeä asia, niin siinä mielessä hyvä asia, että nyt sitten Pave saatiin sieltä. Kerro vielä ajatuksesta, että tänään matkustetaan pitkä matka Lappeenrantaan, tullaan sieltä yöllä ja huomenna heti kova Tappara-peli edessä. Ajatellaanko tälle jo tuommoista liigarytmiä? No joo, kyllä mun mielestä niin kuin on tosi tärkeää nyt saada tällaisiakin kokemuksia joukkueelle, että pelataan peräkkäisinä päivinä ja on vähän matkustamista ja siinä tietynlaiset niin kuin asiat nousee sitten huomioon. Ja ennen kaikkea sitten niin kuin peli on kuitenkin tällä hetkellä se paras harjoitus meille myös, että nähdään missä mennään ja saadaan niitä yhteisiä kokemuksia huomattavasti enemmän. Ja sitten tällainen back-to-back-tyyppinen peli on niin kuin erittäin tärkeä asia. Ja ensi viikolla sitten vielä heti pelataan jo tiistai, keskiviikko taas back-to-back. Niin siinä mielessä niin kuin seuraava viikko tästä eteenpäin niin pelataan 4 peliä, niin on kyllä erinomainen asia meille ja saadaan taas niin kuin varmasti askelia oikeaan suuntaan. Kiitos, Sempi ja Peli.